No niin, huomenta, terve kaikille. Meillä on uusi ongelma. No mikä ongelma tänään? Kato, kampiakseli poikki. Voi. Ei mitään. Pieni ongelma, pieni juttu. No niin, toinen sahamme auki. Kato. Mäntä. Kampiakseli. Tiksi. Huomenta. Aamulla kello 7 on pimmeä vielä metsässä. Ei haittaa. Nyt tarvii tervaita. Lintu tuli. Yöläkään alas. Noniin. Suoja on. Kypara on. Uusi terä on. Vanha terä takaisin laat. Jumiisharjoitus tehdään. On. Huomenta. Wow. Kato. Tosi tiukan mehtää, kato. Kymmenen hehtaaria samaa meitä. Ne sanoo 10 hehtaaria samaa meitä. No niin. Jatkatyö metsässä. Perjantaina. Onko märkä päällä? No joo. Paikka 10 hehtaaria nyt. Noin 5 hehtaaria sahattu. On jos ei 6. 6. No, en tiedä. Iltapäivää uutisista. Länsi-Uudenmaan käräjäoikeus on tuominnut kapteeniluutnantin ja kersantin Uudenmaan prikaatissa Raaseporin Dragsvikissä tapahtuneesta onnettomuudesta. Onnettomuus sattui... Kuka sinä, sersantti armeijassa vai kapteeni? Ei. Ei kuka? Ei mikki. Jaa. Minä kopraali. No nyt kopraali. Nyt kopraali kautta. Sutjittu vai ei? Kato. On normaali. Ei. No niin, hyvä. Mitä on kopraali? Normaali. Ei mitään, normaali kaikki. Ne on kopraali. Mä 2 vuotta armeijassa. 2 vuotta on. Lomapäivä ei. Ei mitään. 2 vuotta armeijassa ja joka päivä juoksemassa 10 kilometriä. Joka päivä. Siinä on paljon juoksussa armeijassa. No, en muista, vähän sen varmaan. Nukku paljon. Ei. Jos vielä kertaa armeijassa, haluatko? Ei
jaksa. Puoli vuotta sama yksi päivä. Niinhän se on melkein. No on 2 vuotta on tosi pitkä aika. Teerilältä. Missä? On me. Missä? Haluaa Teeri kautta Teeri pois. Muista kesällä mä työ puhun. 14 hehtaari paikka. Iso paikka. Kato nyt tosi hyvä meitä. Kato. Tämä on lintupuska. 14 hehtaaria. Iso paikka. Monta päivää mitä se työ. Pitkä. Tosi pitkä. Hyvä puusta. Makkara, kananmuna, salatti ja leipä. Leipä. Komenti kysyi montako leipää sinä vuotta syö. Minäkin. On. En ole laskenut. Monta 100 kiloa. Tänään tarjouspäivä ja tänään mä ostan 2 työhoustuus. Kato. Valkoinen. Miksi valkoinen? Ei ollut muun värissä. Ei, talvi tullut, tarvii valkoinen. Kato. Joo. Tosi hyvä. Iso tarjous on. Normaali hinta 20 €. Joo. Ja tarjous on 20 €. Paljonko hinta normaali? 40 €. Joo. Kato, 40 € ja nyt 20 €. No niin. Sitten mitä mä ostan vielä? Öljyä ja... Öljy, 2 kanisteriä ja jauhdutusneste. Joo. On. Hyvä auto on parkin paikka, kato. On. En tiedä mikä on merkki. 3 renget. Niin. On. Kato. Turbo. Folski ajettu 380 Judisen 762. Ei paljon. Ei. Sama uusi auto. On. On. On, se on vähän ajettu. On. No ei mitään. Aie jatka. Joo. Metsässä. Huomenna jatkossa sitten. Jaa. Ei tarvii. No ei mitään. Aja koti. Joo. Ja näkemiin. Naukimin. Joo. Tuppaska. Normaali. Ei mitään, näkimin kaikille. Heippa. Heippa. Hei.